Hyppääpä tuohon kivelle repun kanssa. Niin onko sen jälkeen niin kuin morjesta päivää ja terveisiä kotiin. Täällä ei kannata ylimääräisiä riskejä kyllä alkaa ottamaan. Näyttää aina nämä, että ei siinä ole paljon vettä. Ei siinä ole, eipä. No nyt se oli se toinen tuossa. Eihän tästä tuu mitään tästä hommasta. No joo, mutta meillä seikkailut jatkuu Nasun kanssa. Nyt me ollaan tosissaan pohjoisessa. Me ollaan Lapissa. Tarkemmin sanoen Itä-Lapissa. Vielä tarkemmin sanottuna Sallan kunnan alueella. Eli middle of nowhere. Niin kuin taitaa kunnan slogani kuulua. Meillä on täällä tarkoitus köpötellä joitain päiviä nyt. Kävellään vähän näitä hienoja saloseutuja täällä. Jos nähtäis vaikka jotain kanalintujakin. Tosin minä en oo saaliin perässä kyllä ikinä. Minä oon enemmän ehkä elämysten ja kokemusten ja rentoutumisen perässä. Mulle riittää se, että pääsee tänne maisemiin ja pääsee tekemään jotkut hyvät tulet johonkin ja nautiskelemaan tästä hiljaisuudesta ja tästä karusta luonnosta. Ja jos sille joku hyvä lintuhaukku saatas joku teeri tai mettohaukku puuhun, niin olisi se komea. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan tällekin retkelle. Tässä kuljetaan nyt tämmöstä tunturin kuvetta. Tuonne lähtee nousemaan suoraan tuo tunturin rinne ja tässä on vähän tämmöstä suota ja tuolla virtaa sitten joki. 2 vaihtoehtoa. Joko me noustaan tuohon tunturin rinteeseen, lähdetään sitä kuvetta pitkin kävelemään sitten. Tai sitten yritetään mennä tuosta joesta yli jossain vaiheessa ja lähdettäisiin taas sitten ihan toiseen suuntaan tuonne joen toiselle puolelle. Mut meidän kohta pitäisi se ratkaisu tässä tehdä. Houkuttais kulkea tuolla tunturin rinteessäkin, siellä on selkeämpää ja helpompaa kulkea on selkeästi ja siellä saattaisi olla vaikka joku lintu marja syönnissä. Pidetään pieni mietintätauko. Tuossa keräsin matkalla kuolleista koivuista, ei elävistä vaan kuolleista koivuista, niin keräsin tuohta syttypussin, niin sit kun pidetään tulet, niin otetaan tuosta pikkusen. Katsotaan karttaa vähän. Käydään katsomassa tuosta nyt ainakin se
Siinä on kartan mukaan pitäisi olla semmonen ylityspaikka, mistä ehkä pitäisi päästä tuosta joesta yli. Nyt löydettiin tämä ensimmäinen niistä pienistä haaroista, mikä piti olla ylitettävissä. Tästä ei ainakaan ole mitään asiaa. En tiedä. Haasteelliselta näyttää kyllä. Ja sitten tuolla, jos tästä päästään yli, niin tuolla vähän matkan päässä olisi vielä samanlainen ylitettävän. Nasu ei ole vielä mikään paras ylittämään kyllä vesistöjä. Että sitten se vielä menee kantohommiksi. Ai miten on hieno hiekkapohja tuolla. Ihan niin suurta nyt semmoista survival iskua ei tällä hetkellä ole. Että tässä yritettäisiin kuitenkin kuivin jaloin. Ja nuo kumpparit on helppo nykäistä kyllä pois jalasta ja mennä sitten yli. Ei sen puoleen, mutta näkee heti, että yli 0,5 metriä on reilusti tuossa. Elikkä no chance. Not a chance. Niin kuin sanois englannin poika, mutta Savon poikapa saattaa sanoa, että etitenpä. Siinä olisi kivi, mutta hyppäpä tuohon kivelle repun kanssa. Niin onko sen jälkeen niin kuin morjesta päivää ja terveisiä kotiin? Täskö riski ottaa? Perkele. Ei nyt järki käteen. Ei ruveta urheilemaan täällä. Tää kun yksinään kävelee täällä vähän syrjemmässä, niin täällä on myös semmonen fakta aina muistettava, että riskejä olisi vältettävä. Tässäkin on semmoisella alueella, että puhelin ei kuulu. Nyt me on ehkä yritetty. Se on Nasun tultava tätä samaa reittiä. Tulehan tänne. Tule vain. Sitten herkku otettu. Se puu on kyllä hankala. Oi miten hienosti, hyvää. Ja nytten tästä. Nyt on jo. Onko tilanne nyt parempi vai huonompi? Tää en tiedä. Tuossa siis tommonen puu kyllä houkuttelis. Nasu menee noin helposti, mutta kestääkö minua tämän? En tiedä, pojat. Nasu, kyllä tää kestää. Nyt me mennään tästä. Yes. Se levittiin. Mut vielä ei ole selvillä vesillä, koska siinä on semmonen homma, että kartan mukaan täällä on vielä toinen uoma. Mutta tuo oli hieno juttu. Taitaa olla sopulijahti vai mykräjahti tuolla. Tulehan Nasu. Tulehan. Tule. Tule vain. Tule vain. Tässä on herkkusi. Tulepä tänne. Tule vain. Onko kannet? Uskallatko tuu? No. Otappa hetki, minä tuun hakemaan. Aha, sinä tulit. Hyvä.
Siinä on ehkä tämän tönnän valtias. Tämä järeä mänty. Kaikki. Tässä on melko karut olosuhteet on. Siellä näkyy, on muuten joku pitänyt tulia. Kanta palannut tuolla. Tämä on hienoa, se tuo on karua. On karua, mutta helppoa kävellä. On komea paikka. Se on kuollut tuo mänty. Aha, se on nasuki. Nasu piti sitä epäilyttävänä. Tuolla näkyy tuo jokilaakso. Me äsken tultiin tuota toista puolta. Tuolla jokilaaksossa kuljettiin niinku tuonne päin. Sieltä päästiin sitten yli. Nyt me hilippastaan tässä. Hilippastaan kevyellä askeleella. Se koko ajan kevenee tuo askel, kun tietää, että kohta myöten hän tulee ja pääsee syömään. Tästä löytyy tulipaikka meille. Erittäin hyvä. Tässä on meillä hyvä tämmönen pikkunen lotmake. Tuuli käy tuolta parin kuusen takaa hyvin. Se puhaltaa tästä ja vie savut tuohon suuntaan. Siinä tulee jo pienempää risua samalla rapalla. Suusta saadaan pientä risua. No niin. Tuon voisi saada. Kaikki hötö siihen vaan. Sehän lähti, että hulina käy. Siihen. Nyt meillä on täällä tätä pienempää. Aina pienemmästä suurempaan. Aina pienemmästä suurempaan. Ensin huolehditaan, että varmasti lähtee tuo. Hyvin syttyy tuo, niin mä laitan tämän puun tähän, niin ja sit siihen päälle nämä pienet. Ne ei oo suoraan ei tipaha tuohon tuohien päälle. Melkein jo makkaran niin haistaa nenässä, mutta ei ihan vielä. Kuppi, pullaa, kahvia, makkaraa, sinappia. Oho, tuotiin jo. Onko se nasukin jo hakeutumassa? No sieltähän sitä tuli. No tulehan tänne. Tulehan tänne. Siihen istumaan. No niin. Hyvä. No niin. Porukalla tässä ollaan. Hyvä. Kato miten meidät tulee meillä. Kumisappa kuivamaan siihen. Siinähän ne kuivaa. Joo, näitä hetkiä varten tänne tullaan. Nautiskelemaan. Istumaan tulille. Sitten vettä. Sen verran vettä. On kyllä kuuma nuotio, täytyy sanoa.
Tuo sopi riittää. Lähemmäs. No niin, ei kun se kaattuu siihen. Eihän tästä nyt mennä pojat pellelyks tämä homma. Missä sokeri? Where is sugar? On aika isoja paloja. Se taitaa jo pulputtaa sille. Asu omaa makkaa. Saa ottaa. Onko kuuma? Se sinappi. Asu vie tyylilleen uskollisena. Muutamia vesipisaroita. On hyvä köllötellä. Katsellaan vähän taivasta. Pilvet liikkuu. Puut pysyy paikallaan. Tää olisi aika helppo nukahtaa. Täysin hiljasta on niin. Ei kuulu kun nuotion pikku rätinä tosiaan. No niin. Tässä on köpötelty nyt vähän matkaa tuolta. Jonkun aikaa tuolta tuli paikalta. Tässä oli nyt ensimmäinen lintutilanne oikeastaan. Huomasin, että oikealta etuviistosta lähti koppelo. Koppelo lähti lentoon puusta ja nasu oli sitä jäljittänyt tuohon. Se lähti nasu eestä, mutta ei jäänyt yhtään siihen puuhun kun nasu meni. Sitten se lähti lentämään se koppelo tonne oikeastaan samaan suuntaan mistä me tultiin. Niin nasu seurasi sitä olisiko 200 metriä katoin, että seurasi tuon tutkan kautta kun katoin. Niin yksi lintukontakti kuitenkin saatiin. Harmi vaan, että oli niin arka tuo koppelo, että se ei jäänyt tuohon. Siinä onkin märkä, ei päästä tuosta. Kierrettävää tuosta ympäri. Niin äsken tuli poroja tuossa pömpäreen toisella puolella, niin piti vislata nasu pois äkkiä, ettei tule Siinä on kyllä. Tule, nasu, mennään tänne päin. Ei lähetä sinne porojen luokse. En tiedä kyllä miten nasu reagoi poroihin. Se on vielä kokematta. Me on saatu
onnistuttu väistelemään ne aika hyvin täällä. Tässä ollaan nyt tämmöisessä metsäsaarekkeessa. Mennään tästä tuohon toiselle puolelle ja ylitetään yksi suo tosta ja hiivitään sitten tuohon yhden tunturin kuvetta kohti. Tule Nasu tänne. Tule. On ohnneporo. Hyvä. No niin. Nasu käveli tuolla. Tää meni tuolla oikealla puolella minusta. Ehkä 100 metriä. 100 metriä meni oikealla minusta ja minä kävelin tässä vähän tässä matalalla tämmöisellä tönnällä, niin siitä lähti ensin yksi akkateeri minun eestä. No Nasu lähti sitä seuraamaan. Parisataa metriä seurasi sitä. Ei vissiin teeri pysähtynyt. Eikä jäänyt lintu latvaan tai puuhu. Niin, kohta tuli. Sitten minä kävelin jatkoin matkaa sillä väliin, niin lähti toinen teeri minun eestä. Molemmat oli puussa. Tämmöstä kuivan kankaan männikköä. Aurinko rupeaa vähän laskemaan tonne puitten latvojen taan. Näyttää linnut olevan täällä männikkökankailla. Nasu tuolla kyllä hyvin kiertelee. Ei sitä nyttenkään näy tässä. Hyvin se nyt kiertää. Tänään on koko ajan lenkki suurentunut Nasulla. Että rohkeammin ja rohkeammin. Nyt varsinkin kun oli nuo lintutilanteet, niin nyt rupesi suurentamaan ihan reilusti tuota lenkkiä. Me kävellään tässä pikkuhiljaa ja aurinkokin rupeaa kohta laskemaan. Perkeleessä oli tuossa se teeri nytte. Oi helvetti sentään. Se oli tuossa puussa nyt se teeri. Minä kävelin suoraan siihen. Katsotaan missä päin Nasu on. Mitenkä etäällä. 250 metrin päässä. On kiertänyt taas ihan toista reittiä. Ei sattu minun kohdalle tuo teeri tuo. Eipä siinä mitään. Me jatketaan köpöttelyä. No nyt se oli se toinen tuossa. Eihän tästä tuu mitään tästä hommasta. Ei hyvänen aika sentään. Nyt ne oli molemmat teeret tuossa puussa kuitenkin sitten minun kohdalle sattu. Ne painovat tuon. Nyt tulee Nasu tuolla. Tuolla juoksee. No, ei mitään. Homma jatkuu. Siinä oli Nasu, näetkö sinä ne teeret? Oli 2 teitä minun eessä nyt. Ei kommentti, joo. No, me jatketaan tässä ja jossain vaiheessa tavoitteena selvitä kämpälle. Ja sitten tänä iltana maistuu sauna. Saunotaan oikein huolella viimeisen päälle. Sitten ilta vähän kalustehuoltoa, miehistöhuoltoa.